No niin, terve. Se on M70 ja nyt me löysimme. Mä tein niinku Minecraft-projektin äsken. Mä yritin kuvata sitä videoa, mutta sitten mä luulin, ettei tästä mapista löydy mitään hienoa. Mä tutkin hetken ilman videota. Sitten mä löysin tän. Tosin tää Minecraft 1.7.2. Ihan koneisijoitan tulivuori. Tai enää on, mutta jep. Just tonne voi tippua. Brightness täysillä. No nyt nähdään mitä se on. Mä katsoin äsken, että on ihan saakeliin syvä kuoppa. Justiin joo. Mä oon jumissa. Mä ei ikinä ole sen dirttiä. Siis. Toi ehkä täällä olisi känyppää. Ja sori jos kuulette nää näppäimien äänet. Niin mä saan uuden näppäimistä. Yes. Puuta. Yes. Ja paljon. Ja tää lumipiomikin käynyt, tää lagaa vähän se. Oi vitsi, kukutittaa. No niin. Benchmarkin. Nyt tulee kai se pickaxe. Kuvataan se pickaxe. Ja näin. Pam! Mä oon tänne vielä joskus uuden prosessorini kanssa. No joo, sori kun mä en puhunut, mutta toivottavasti ette kuulittaa teivät tuolla huoneessa, koska oma ovikin, mutta nyt joo, just. Eikö niin, että ei saa jotenkin crafting tablein? Ei crafting tablein niin siihen. Katon tätä vähän se saha uunia semmoista. Rendauksen jälkeen tää pitäisi uppasta vähän nopeammin. Mä en ole tiedä, koska mä haluaisin vähän se poistaa se intro-tiedoston. Että teenkö mä uuden intron vai mitä. Vai laitanko mä tähän ollenkaan intron siihen, sitten kun mä saan uuden intro jostain tehtyä. Tai ui vitsi, mä ettei kun mobi. Nyt. Mä haluan tietää, mistä difficultyä vaihdetaan. Katjastan täältä. Ei. Videostingista ei. Sori nyt mä otan hetkeksi peacefulin, koska mä en tiedä kuoleeko siihen. Sori. Takaarista mä menetän paljon damage. No ei se ole vaan mitään.
Stone pickaxe. Tää voi olla aksikin tästä näin. Oh, sori, hiiri vähän onnisti. Mä näitä paljon niinku damagea paljon. Täällä on aika pimeä. No monentaako myöskin tää ei pitäis paljon häiritä. Mä otan vähän soundia taas pois. Niin ei toi damagea ottaa ääni häiriä. Yrittää mennä nyt sinne. Tuohon lähellä voitais niinku tää semmonen kaivuutalo. Tää on tämmönen nytten olen tuonne ylös tekemässä. Niin se olisi niinku meidän kaivuubeissi. Ja sitten me tehdään sieltä lähellä joku talo ja sitten näistä voisi tehdä semmosen hienon reiti. Ihan kasta kooli. No katsotaan nää. Katson tästä vähän tätäkin. No tää alkaa sittenkin hyvin. Joka mä luulin, että tää on täyttä paskaa. Mutta ei tää ollutkaan sitä mitä mä ajattelin. Ei vittu. Ai niin. Yrkäskin yköstä nyt naarsi. Ei kun tää pukki. Nyt sitten mun paskaa niskaan. Jotain 1.7.2. Pitäis käydä kohta tekee tortsia vähän lisää. Ei kun mä oon tähän kohta tässäkin. Tää tehdään itse asiassa heti. Tehdään vaan kaikista. Nyt ei nää lopukka anska kesken. Mikä kerros? Mitä onko 15 eiku? 34. Mitäkään mä varmaan kohta käy just pikkauksen. Noitus ironi. Ja sori, mä nyt tein vähän aikaa videoa, mä en jaksanut oikein. Mä oon tehnyt videoa, mutta sitten kun mä oon upannut YouTubeen, niin se ei jotenkin upannut sitä. Se on tehnyt vaan mun koneelle jotenkin tiedostosta. Tai mä tiedä. YouTube kusee. Se on ne 50 fps nyt tekkoja. Mä ei jos olisi saattu jonkun resource-päkin. Joo, ei mikään hyvä kone, mutta mä laitan näitä kaikkia asetuksia päälle. Mutta takia tää ei lagaa sellainen niinku. Mutsi löytyy. Jes. Hetkinen. Oottakaas, mä käyn täällä joku äkkiä. Kerrason. Joku 15 taas. Mä en tehdä homman ruokaa sitten jossain vaiheessa. Vittu.
Missä olitkin? Mä en toki sitten PvPtä, että olen niinkin jotkut. Mä PvP näin. Irania. Eikö siis Irania? Joo, mä ajattelin äsken, että tohon tehtäis semmonen joku hieno juttu. Kun mä tätä Kopolista näkin niin paljon. Tähän semmonen hieno. Tämmönen. Ja kattoonkin tehtäis. Ettei tuu kaiken maailman mobit sisään. Koska mobit niin on suoraan kaikki. Mä en tiedä mitä mä nyt säälyn tässä, mutta D. Kattokaa kun mobit ei päästä tosta. Ainakaan mun tietääkseni. Joo. No mä haken nyt sitä Ironia. Ois kiva mutta löytää Diamond. Eiks FPS laski? Ihan sama, se on asia ettei tää lagaa. No niin, nyt taas noustaa FPS. 20 kerros. Ihan mukavasti tää Ironia tässä. Ei tässä enempää. 8 Ironia. Ihan mukavasti. Löytyiskin Diamond. Ja tää on tämmönen mainausvideo. Vois muuten jossain vaiheessa ruveta lopettamaan. Mä oon kohta kai kuvannut usko puoli tuntia. Tai 15 minuuttia, en oo varma. Jossain siellä paikkeilla. Pikkasen mä ärsyttää sitä ei uppottaa. Elikkäs mennään 12, ei nyt on 13. No niin, mennään tänne päin. Ottakaa aina seinälle soidusta, jos tulee vettä, niin se ei rikontasoihtui. Mä katsoin äsken, kun mä rikoin blokkeja, että mä saan niistä mitään. Näette takana voi jotain. No, voi. Mennään tämmöstä 2 juttua noin. Redstone. Onko ihan Diamond? Diamond, löydy. Vielä tulee tästä Diamondia tästä, niin kaikkia Minecraftin arvoja suoritti. On suuria. Ei semmoista paskaa tarviikaan. Eikö se vähän nyt toskin Diamondia? Ois X-ray. En mä viitti semmoista käyttää sun Nessuella. Voi. Ei tosissas. Mä otkasti tähän suuntaan. Jos katsoa tuota. Noniin.
No, kohta joutuu muutakin mennä ylös. Noniin. Eikö vois kylläkin. Nämä kiinnostaa niin paljon saada nämä, että tehdään tänne alaskin crafting table. Mä tosta joskus ehkä ensi videossa haken nää koodit. Tässä tämmönen peruskin GG. Oli missä achievementis me olen? Ai jaa, tää nykyään voi tehdä näinkin. Iron. Mä oon tehnyt ton. Diamond. No. Joo, enköhän kohta saa sitä diamondia. Ennen kuin mä pääsin diamondiin, eikö siis Minecraftiin, niin mä laitoin diamondit uuniin aina. Mä kuulin, että siinä kestää kauan. Sitten mä testasin tähän lapionista, niin raoista. Sitten niin aha, oli sillä hetken. No pitäis riittää. Ei itse asiassa tehnyt tommosen. Joo, eiköhän tää pitää olla tässä ja se on varmaan